Canal Futura e SESI apresentam. Kärki aloittaa, askel, kierto. Okei. Mikäs tuosta salia ympäri voi ottaa pituutta? Elikkä salia ympäri, näitä näin. Tämä on sun valkoinen viivaan raja. Ei kautta alueen. Hyvänä pidemmän. Ja syö. Pa. Hei, mun nimi on Metti. Mä oon 15 vuotta. Mä asun Helsingissä, Suomessa ja mä harrastan miekkailua. Eli nyt me ollaan tää on Sotungin ja Hakunilan välillä Vantaalla. Ja tää on Itä-Vantaata. Ja tää on pääkaupunkiseutu, että tää on ihan Helsingin vieressä. Helsinki on Suomen pääkaupunki ja sekin on Etelä-Suomessa. Mun mielestä Helsinki on aika iso paikka ja siellä on paljon nähtävää. Erittäin hieno lomakohde niin kesällä ja talvella. Meillä on Suomessa on hyvät vuodenajan vaihto. Okei, talvisin nyt tää saattaa olla jopa -20 astetta, joskus ehkä vähän enemmänkin. Ja sitten lunta saattaa olla metri jopa. Tää on kylmä. Suomi on kaunis maa, jossa on paljon järviä. Mitäköhän tähän sanois? No, mä en tiedä, onko Suomessa nyt sinänsä kulttuurilla mitenkään hirveän erilaista kuin muualla. Täällä on kaunis luonto ja silleen mukavia ihmisiä, jotka kuitenkin yrittää auttaa välillä toisiaan, vaikka ei ole hirveän sosiaalisia kuitenkaan. Mun mielestä Suomessa on hyvä koulutusjärjestelmä, koska täällä on kaikki opetus ilmasta. Et lukiossa vasta pitää itse hankkia noi oppikirjat. Että on muuten ilmainen oppimateriaali ja ilmainen kouluruoka. Ja opetus on mun mielestä aika tasokasta. No, Suomi on mukava paikka asua. Että täällä mun mielestä
asiat toimii niin kuin niiden pitäisi toimia. Suomessa on vähän asukkaita verrattuna pinta-alaan. Ei niin hirveästi ihmisiä, korkea elintaso, hyvä koulutus. Täällä on aika paljon ulkomaalaisia ja täällä voi törmätä eri maalaisia ihmisiä ja sitten täällä on mun mielestä aika kiva asua ja täällä on ihan hyvä julkinen liikenne. Ei ole silleen, että puuttuisi jotain. No ehkä se, että kun jos vertaa Suomeen moniin muihin maihin ja tälleen, niin sitä on tosi paljon positiivista. Että siinä mielessä ei saisi valittaa, että kun vertaa muihin oloihin, niin kyllä täällä on siis periaatteessa kaikki hyvin. Mun mielestä täällä on helppo asua. Ainakin se, että me ollaan just omia vanhempien kanssa puhuttu koulukurista ja tällaisesta. Ja ne on sanonut, että silloin kun ne kävi kouluaikana, niin oli paljon kurimpaa just sillä, että opettaja oli se, ketä kuunneltiin ja omia mielipiteet esitetty ja se oli totaalinen kuri, että se myös toimi siellä. Kyllä vaikka on aika paljon vapautta, niin kyllä kaikki tietää kuitenkin ne suurin piirtein ne rajat, että minkä yli ei sitten mennä. Silleen. Jos me tarkastellaan Suomen historiaa ja pohditaan, mitkä tekijät on taustalla Suomen koulumenestykselle tämän päivän maailmassa, niin on varmasti syytä pohtia meidän taustoja, minkälaisista olosuhteista suomalaiset ovat lähteneet liikkeelle. Suomi on ollut hyvin köyhä maa. Suomi ei ole aina ollut teknologian kärkimaita ja kehityksen suuria innovaattoreita. Moni suomalainen perhe eli Suomen itsenäistymisen aikoina suuressakin köyhyydessä ja monellakaan ei vielä ollut mahdollisuuksia koulutiehen. Mutta samalla suomalaiset ymmärsivät hyvin tarkasti sen, että pienenä kansakuntana, pienenä maana, pienenä väestönosana meidän täytyy päästä sivistyksen pariin. Meidän täytyy sivistää toisiamme ja mahdollistaa koulutie jokaiselle suomalaiselle. It has a long history. Even in the 1800s, it was very important for parents that their kids learn to read. And actually, we had a habit that time that it was not possible to get married without this reading comprehension. It was really important to learn to read. So teachers has been a long time important persons in Finnish villages and this is the historical background. It's important to remember that our independence is only less than 100 years and in that process to get self-confidence as a nation, teachers has served a very important role and we can still today see it and feel it that teachers are highly respected professionals and they are really trusted persons in Finnish society. Jo 90 vuotta sitten, 1921, säädettiin yleinen oppivelvollisuus Suomeen. Jokaiselle lapselle luotiin mahdollisuus kouluun taustasta, varallisuudesta riippumatta. Mä uskon, että siinä vaiheessa, kun Suomessa alettiin miettimään sen eriyttävän kansakoulujärjestelmän sijaan jotain sellaista järjestelmää, jossa kaikki oppilaat käyvät aika pitkälle sen saman linjan, huolimatta siitä, että minkälaisesta yhteiskuntaluokasta tai taustasta he tulevat. Tässä järjestelmässä pidetään kaikki mukana. The main decisions dealing with teacher education and compulsory school,
they were made in the 60s and implemented in 70s, so almost 40 years tradition. From that it has followed that Finland has invested a lot on teacher education, and we moved teacher education to university level and set master degree, the minimum requirement already on 70s, and that was really exceptional in that time. And afterwards we are not having so many changes. So, and this is also dealing with our political system. We have 3 or 4 big parties. So, and it's not possible to have a government without somebody is continuing, maybe some is changing, but almost at least one is continuing, even 2 is continuing in the new government. So they are not blaming the old system while we have elections so much, because they have to continue about the same policy they have had. So it's very slowly changes we are making. It's very long-term policy. We put things in action, so we are implementing the ideas and not asking so many questions. This is our way. Mun nimi on Metti Sarmalinna. Mun nimi on Jere Tammander. Mun nimi on Kiia. Olen 16-vuotias. Mä oon 9. luokalla Sotungin koulussa. Mun nimi on Elina ja Mä oon Elli Eskelinen. Olen 16-vuotias. Mä oon 9. luokalla. Mun nimi on Elina Nyholm. Mä oon 15 vuotta. Mä käyn Sotungin koulua ja mä oon 9. luokalla. Suomessa on hieno asia, ilmainen peruskoulu. This comprehensive school that has been now 35 years in Finland. So before that we have so-called parallel system, but now this is the main system. We don't have very many private schools, but even private schools follow the comprehensive school curriculum basic line system. Koulumono. Aha. Nyt sulla on valmis, kiitos. Ota sitten kirja esille. Comprehensive school means education to all children from 7 to 15 years old. We have pre-primary for 6-year-old kids, but it's voluntary. It's subject right for parents. Almost the whole entire age cohort use that right. This comprehensive schools is totally free of charge for everyone. And there are also regulations that it should be close to children's home. If they don't, then is school transportation. They also have everyday warm school lunch. Yleensä ei ole salaattia. Mitä? Yleensä ei. They have that warm lunch. It has been 50 years in Finland, but it is part of our comprehensive school also. All material, learning material, they are free of charge. The main policy issue in all fields is that the decision making should be in local level. It is in education, it is in healthcare. There are governmental guidelines and governmental big policy ideas, but it is decentralized. According to this idea, the municipality, they are hiring the teachers. And the municipalities, they are collecting the tax money locally, and they should make clever decisions to their area. So the important issues, they are somehow centralized, and then the basic ideas, they should organize by the municipality. So it's kind of combination of different kind of approaches. Mun nimi on Aino. Mun nimi on Eino. Mun nimi on Miranda. Ja mun lempinimi on Mira, mut siis et kaikki kutsuu yleensä Miraksi. Mä oon 15-vuotias. Mä oon 16. Mä oon 9. luokalla ja mä oon 16 vuotta. Ja aloitetaan siis tätä oppituntia, kuten todettu, niin normioppitunti
muuten, mutta tänään siis annetaan ohjeistus ja aloitetaan työskentely ensi viikkoa varten. Ja ideanahan on se, että miksi me nyt tähän panostetaan nimenomaan 2 viikkoa, on se, että oikeasti oppisi tajuamaan, että mitä se väittely on. Ja me ollaan valittu yksi tosi tärkeä kemiaan liittyvä väittelyaihe. Eli miksi tehdään tällainen juttu nyt kemian tunnilla on ihan se, että teidän 9-luokan oppiainekseen kuuluu ihan tämä aihe, joka tässä väittelyssä tulee esiin. Joo. Niin, että onko se niinku kokoinen 2 ryhmää, kaikki väittelee samaan aikaan vai silleen, että yksi kerrallaan? Mitä? Kohta tulee ohjeistus. Joo, me katsotaan se tarkemmin, se miten se väittely... After first piece, I think that many people think that this is not true, that it's some kind of accident, and maybe because it was reading literacy, it was not such a big surprise because we have been doing always very well in reading literacy. But after second PISA, it raised quite a lot of discussion and strengthened the belief that the system seems really to work. It has increased the self-confidence on school level and teacher level, but also on the system level. If you look at how much we have invested constructing schools all over the country, how we have organized teacher education so that it's located in countryside and in cities. Suomeen on tullut paljon viime aikoina maailmalta opettajia, tutkimusprojekteja tutkimaan Suomen PISA-menestyksen salaisuuksia. Se on varmasti hyvä, koska samalla myös meidän opettajat oppii paljon muulta maailmalta. Mutta toivoisin, että yhtä aktiivisesti myös meiltä kenties lähetettäisiin tällaisia vastaavanlaisia tutkimusprojekteja maailmalle ja otettaisiin vastaan sieltä, koska tällainen tutkimus on kuitenkin hyvin kapea-alainen ja kenties näihin meidän koulun ongelmiin voisi löytyä jonkinlainen ratkaisu vastaavasti sieltä, eli yhteistyön voimin voisimme kehittää myös Suomen koulusysteemiä. Ja mitäs luulisitte, jos ajatellaan Vantaata, niin miten laaja vaikutusalue Vantaalla on? Eli mitä paikkakuntia voisitte sanoa, että mistä ihmisiä käy vaikka töissä täällä Vantaalla? Mitäs kuntia voisitte sanoa? No Helsingistä käy, kyllä. Mitäs muita? Lähikuntia tiedätte, joista käy ihmisiä töissä Vantaalla. No vielä tulee Tuukalle mieleen. First of all, in Finland, we don't have so big differences between social classes. So that I think that's the major difference when comparing to some other countries. And that means that there is not either so big pressure to get to some other class what in other countries can have, but certainly education have been important social class movement factor. I think that Finnish people respect for learning and education. The aim is that children have good education, but it doesn't mean that those aims would be only to get university, higher education place, for example, MIT or some very prestigious university. Musta varmaan tulee luonnontieteiden opettaja. Mä haluaisin ehkä olla isona lääkäri. En ole miettinyt vielä tulevaisuuden ammattia. No, en mä miettinyt oikein vielä, en tiedä. En ole ajatellut, mutta poliisi olisi kiva ammatti, jos vois. Se on harkinnan alla, mutta ei ihan.
Mä en vielä tiedä yhtään, että mikä mä haluaisin tehdä isona, mutta jotain luovaa työtä. Valitsin tämän kuvan, koska musta on hyvä, että Suomessa on reaaliaineiden lisäksi opetetaan myös muitakin aineita. Joo, eli se kuva meidän opettajia täällä koulussa, niin ne on tosi ammattitaitoisia ja hyviä opettajia. Että sä voit ylentyä suoraan ja kaikkea, että niinku, sä voit vaikka saat eläkkeelle, niin sä saat vaikka tehdä jotain työtä siinä. Okei, mä laitan tänne tämän kuvan, koska Suomessa niin koulussa käytetään kännyköitä tosi paljon ja kuunnellaan niin musiikkia tunneilla, niin se on niin huono asia. Mä valitsin tänne tämmöisen kuvan, koska meillä on Suomessa hyvin korkea elintaso ja se kertoo meidän korkeasta koulutuksesta. Mä laitoin nämä kirjat tänne, koska Suomessa on peruskoulussa ilmaiset ja hyvät oppimateriaalit. Joo, eli mä laitan tämän kuvan tänne sen takia, koska Suomessa on tasa-arvo ja kaikki saa koulutusta. Yes, basically the idea of our school system is to give equal chances and opportunities to all students and all young people. And I think we're succeeding quite well because in Finland we tend to think that we have to take care of the weakest. And I personally find it one measure of civilization. No ehkä just se, että niinku vaikka talvisin kun menee kouluun, niin alkaisi ehkä vähän niinku myöhemmin ne tunnit niinku aamulla, ettei ole menisi ihan siinä pimeimpää aikaa. Kyllä sitä mieluummin jäisi sinne niinku sänkyyn nukkumaan. Eka mä herään aamulla, sitten mä syön aamupalan mun siskon kanssa. Ja sitten kun mä tuun, niin sit mä pakkaan mun koululaukun ja lähden kouluun. Täällä asuu minä, mun äiti ja isä ja 2 siskoa ja mun koira. Ja tää sijaitsee Itä-Vantaalla. Ja tää on niinku noin kilometrin päässä Sotungin koulusta. Eka mä käyn sen pellon poikki. Ja sitten mä menen Veistospuiston ohi. Ja sitten koulussa mä oon noin 6 tuntia. No, se onkin kiva, että se on aika niin maaseutu. Mä on tosi paljon peltoja. Mä käyn Sotungin koulu 9. luokkaa. Mun mielestä tää koulu on tosi kiva, että tää on tosi kiva ilmapiiri niin kaikkien oppilaiden ja opettajienkin välillä. Ja opettajat on tosi kivoja niin kaikissa aineissa, ne ottaa hyvin niin oppilaatkin huomioon. Yleisesti voidaan sanoa näin, että Suomessa arvostetaan koulutusta. Ja tämä arvostus on, voisinko sanoa, jakamatonta, eli että yleisesti kaikki arvostavat. Jos historiaa tarkastellaan, tällainen sosiaalisen kohoamisen väylä, ainut tehokas sosiaalisen kohoamisen väylä. Kansainvälisestikin verraten myöskin nuoret arvostavat Suomessa koulutuspalveluja edelleenkin varsin korkealla. Tämä suomalainen koulutusmyönteisyys on varmasti kansainvälisestikin merkille pantava.
kirjoitin tämän ammattitaito, koska mun mielestä meidän kouluopettajat on tosi ammattitaitoisia ja ne osaa opettaa tosi hyvin. Mä kirjoitin sanan hauska, koska mun mielestä opettajat meidän koulussa on hauskoja ja rentoja. Mä kirjoitin sanan positiivinen, koska kaikesta huolimatta opettajat yrittää aina olla positiivisia. Mä kirjoitin tämän sanan tieto, koska meidän koulussa opettajat tietää paljon asioista ja ne jakaa sitä tietoa myös meille. Mä kirjoitin kannustava, koska meidän koulussa opettajat on kannustavia ja ne haluaa, että oppilaat onnistuu. Mä kirjoitin ton sanan järkevä, koska opettajat antaa oppilaille järkevää esimerkkiä. Mä kirjoitin kunnioituksen, koska mun mielestä opettajien pitää kunnioittaa oppilaita, jotta saa oppilaat kunnioitusta. I could say that becoming a teacher, it's very popular in Finland. That's amazing because salary is not high, it's moderate level, but teacher's status is however pretty high in Finland. Tietysti me ollaan ammattijärjestössä sitä mieltä, että opettajien palkka ei ole oikeassa suhteessa työn vaativuuteen ja koulutukseen. Ja tämä työn vaativuudesta meidän mielestämme heijastuu se korkeakoulutusvaade, mutta se ei ole suhteessa palkkaan. Mulla on kokemusta erilaisista muistakin töistä. Ja kyllä mä uskallan väittää, että tämä on niiden kuluttavimpien joukossa. Hei, ei silti. Hei Pavel, mä en halua sun kanssa nyt vängätä, huppu pois päästä. Noniin, en. Noniin. Sä olit poissa. No. Aha, okei. Opettajan koulutukseen on tosi paljon hakijoita vuosittain, että Suomessa hyvin moni haluaa opettajaksi. Ja opettajaksi on aika vaikea päästä opiskelemaan, että sinne on paljon hakijoita. Ja että kyllä tästä niin kuin semmoinen glamuuri on kaukana tästä työstä. Että... No Espoossa, kyllä meillä esimerkiksi opettajia on Espoosta, käy täällä töissä. Porvoosta, kyllä. Porvoosta käy myöskin. Eli minulla esimerkiksi vaikutusalue sieltä Porvoosta tänne Vantaalle sitten. Ja esimerkiksi vaikka Keravalta on osa, Mäntsälästä esimerkiksi käy kans myöskin. Kannattaa kysyä varmaan mieluummin sitä, että miksi mä pysyn opettajana. Kyllä mä tästä työstä pidän. Mun mielestä opettajille on kauhean hyvä palkka, joten sen takia ne on siinä työssä vaan syy, jos niitä oikeasti kiinnostaa se työ, joten ne tekee enemmän oppilaittensa hyväksi. Niin, että se on varmaan Suomessa ihan keskiverto ammatti, koska se palkka on ihan ok ja siinä on pitkät lomat. Business life is not so stable, but schools are rather stable. When you get a job, then you have a permanent job. Long summer holidays, somebody is saying that you have a 3-month summer holiday. Almost 3 months. It's nice. For primary school teacher education, there are 120 places we are filling in our selection. And this year we had 2,500 applicants to these 100 places. So 20-25 times more or something like that. And those who are applying to teacher education, they typically have very high grades in upper secondary school. And this is a very heavy process to select the best from those best candidates. It's more difficult to come to teacher education than to medical school. Ja tässä nyt sitten, tästä se nyt näkeekin. Eli tässä näkyy nämä ikäpyramidit ja niin kuin näette, niin oikeastaan aika saman verran syntyy tyttöjä ja poikia. Niin kuin 0–4-vuotiaita on täällä. Ja sitten taas näissä vanhemmissa ikäryhmissä on sitten, ei tyttöjä, vaan sitten näitä mummoja, eli yli 80-vuotiaita enemmän. We wanted that teachers have at least the same education, but hopefully even better than in general in society. Te voisitte ruveta nyt viittaamaan sitten jo. No niin, eli lapsia 19,7%. Ja sitten työikäisiä, kukas osaa nyt viitata sitten? And the students
are making master degree. So it's equal to lawyers or medical doctors. It's similar kind of academic profession. Joo, että me Suomessa pitää niinku olla ihan korkeakoulututkinto siihen, että se päästä opettajaksi, niin se tuo kyllä tosi paljon pätevyyttä siihen opettajan työhön. Kyllä mun mielestä aika moni niinku haluaa mennä opettajaksi, joten niinku sinne on vaikea päästä. They are making 3 theses during their studies. The bachelor level thesis during the first 2-3 years, and then they are making during the 4th year a pedagogically oriented thesis during the pedagogical studies at our department. And some students are continuing this thesis in their master level thesis. We hope that they internalized the idea what is research-based teaching, and that means that they see their own work in schools, how researchers see their work in laboratory. And in primary school teacher education, the main subject, the major subject is education or educational psychology. They can decide themselves. And this means that the emphasis is in education, how to educate young people, how to help them to learn the basic skills, the cooperative skills, the skills for creativity and things like that. Actually, we are not teaching at all the content. We are teaching kind of pedagogical content knowledge. Toinen väite on se, että ihmiset toiminta nimenomaan tekee sitä, mutta toinen puoli pitäisi pystyä väittämään ja perustelemaan ja argumentoimaan se, että itse asiassa luonnon omat ilmiöt aiheuttaa sitä lämpenemistä enemmän. Joo, Pekka, miten tuo liittyy kemiaan? Hyvinkin paljon. The philosophy in secondary teacher education is different. And they start with the subject studies, and they are typically studying the first 2-3 years the subject. They maybe have some visit to schools and some orientation to school life. But the main studies in pedagogy, they start during the 3rd year. They have, from the first beginning, very strong emphasis what is teaching profession and what is the moral code of teaching profession, so that they internalize the idea that teachers have strong social role. They are influential people when we are speaking the future generation. Samalla tavalla kuin politiikassa, niin kun niillä on poliitikolla joku mielipide, että ne ajaa jotain asiaa eteenpäin, sitten tulee kriittinen kysymys kautta kommentti joltain vastapelaajalta tai vastapoliitikolta, niin kyllähän ne ei koskaan niin sanotusti jäädy, ne poliitikot. Kyllä niillä löytyy aina jostain jotain sanottavaa, ja ne ei koskaan tavallaan tuo sitä omaa asiansa esiin sillä tavalla niitä negatiivisia puolia, vaan ne keskittyy aina siihen positiiviseen, koska sehän jää ihmisillä sitten mieleen se positiivinen kuitenkin. Hei, laittakaa se purka pois. So, the subject knowledge is not enough, pedagogical knowledge is not enough, but how to combine. And inside the pedagogical studies, we have also teaching practice. And in Finland, we have a special system for teaching practice for primary and secondary school teacher education. We have so-called teacher training schools, where the mentor teachers have very heavy orientation to the mentoring of young student teachers. Opettajilla on aikamoinen vapaus tosiaan sen opetussuunnitelman sisällä toimia. Ja meillä on hyvin vähän mitään valvontasysteemiä, eli opettajiin luotetaan heidän ammattitaitoihin, heillä on korkea koulutus, niin täytyy uskoa, että he tekevät sen työnsä niin kuin kuuluu. Pienenä vinkkinä, että nämä otsikot, mitkä meillä on näissä väitteissä, niin siellä on muutama vinkki, että mihin osa-alueisiin, Jonna, mihin osa-alueisiin kannattaa perehtyä. Tai mitä siihen osa-alueeseen ehkä liittyy, että mitkä on sellaisia niin hyviä argumentteja, mitkä puoltaa sitä väitettä. Niin ihmisen toiminnassa niin
siellä ilmastonmuutokseen vaikuttaa kaikki päästöt, saasteet. And Finnish teachers feel that they have a lot of power, responsibility and decision-making possibilities. This means that they can themselves decide what they teach. So then you can concentrate and you have time for discussion and learning. Sä et ole huomenna. Joo, no se on. Joo, ei se mitään. Joo. Että mä koulutuksen, sen oman näkemyksen kautta pystyn tekemään valintoja. Tietysti se opetussuunnitelma mielessä pitäen, mutta toisaalta mulla on aika hyvät eväät myös niin sanotusti koetella niitä rajoja, ehkä venyttääkin. En mä koe sillä tavalla, että mulla olisi niin kuin mitään selkeästi rajattua aluetta. Sivut 6-7 sieltä oppikirjasta ja sieltä löytyy sitten niitä kaupunkeja. Eteläinen Suomi on kaikkein ongelmallisin, se nyt on ihan selvä. Siellä on ihan vierekkäin niitä kaupunkeja, mutta yrittäkää selvittää ja katsotaan ne sitten läpi, että mitä siellä on. This freedom certainly means that they are also very accountable. Being accountable means that they have to know what is national frames. Mutta laitetaan tästä nyt sitten, onko sulla vihko mukana? Me luotetaan siis näihin opettajilla on korkea taso, ne voi päättää aina sen kyseisen ryhmän kohdalta, mikä on parasta sille omalle joukolle, että ei tule niin ulkoa. Tiedämme maita, jossa niin otetaan ohjeistus hyllystä ja siinä sanotaan, että 10. päivä toukokuuta 3. luokan matematiikassa nämä asiat. Meillä on raamit, meillä on tavoitteet, sisältöalueet, mutta täysin tämä etenemisen voi, tai ei täysin, mutta pitkälti voi se opettaja itse päättää. Ehkä saatte selvää, toivottavasti. Mä voin laittaa vähän suuremmalle. Opetustoimi tai sivistystoimi, niin kuin me täällä Suomessa kutsutaan, niin antaa meille kehykset. Toki opetus tulee sitten valtakunnallinen opetussuunnitelma, josta sitten Vantaan kaupunki on tehnyt oman opetussuunnitelmansa. Ja mitä me ollaan vielä muokattu meidän oman koulun opetussuunnitelmaksi, niin se määrää opetuksen. Opetusalan ammattijärjestö OAJ on Suomessa ammattijärjestö, johon kuuluvat kaikki opetusalalla työskentelevät opettajat, rehtorit ja myöskin opetustoimen ja sivistystoimen johtajat kunnista, aina yliopistoihin saakka. Kaikki ovat samassa järjestössä ja myös rehtorit kuuluvat siis samaan järjestöön. Our teacher union is our partner. Everything what we do in reforming education or teacher education, we are doing that together with National Board of Education, Ministry of Education, researchers in universities, professors like I am, and then also with teacher union. And parents also, parents' organizations. So that's typical in Finnish society that we prepare those reforms together. Teachers, they have this teacher union, but teacher union is for their salary issues, but it's not only salaries. It's also how to develop profession. Almost 100% of teachers are unionized. If we can put some important reform and we do that together with teacher union, then we really can implement that also. Tämä on sen verran iso koulu, että en opeta ollenkaan, mutta niin mulla on pitkä kokemus opettajana ja kävin hallintokoulutusta sitten opettajana ollessani ja sitten sen jälkeen. Niin meillä Suomessa ei ole erikseen pelkästään rehtorikoulutusta. Eli kaikki rehtorit kouluttautuvat ensin opettajiksi. Ja sitä kautta sitten, jos heillä on halua, tai kun tulee sellainen olo kyseisellä henkilöllä, että hän haluaisi rehtoriksi, niin sitten hän kouluttautuu lisää. Ja voi päästä sitten sitä kautta saada paikan itselle ja päästä rehtoriksi, mutta kaikki rehtorit ovat alun pitäen. Että rehtorilla on kokemusta siitä opettamisesta ja mä itse olen tosi iloinen siitä, että mä saan edelleen opettaa, koska silloin mä näen niitä oppilaita, mä tiedän minkälaisia oppilaat on.
tunnen niitä. The identity in principle is more pedagogical leader than in many other countries. In many countries they are more managers. Certainly principals are responsible, for example, economical status of the school because they are responsible for the budget, but they also are responsible what is the school curriculum, and they are also responsible what is the quality of teaching and learning in their schools. We have in schools, we call them teachers for special needs kids, and these teachers are helping if there are difficulties in reading or writing, or they have some behavioral difficulties. Usually they provide some extra help. Students can continue in the normal class. Opettajan koulutus Suomessa, siihen on aika monta tietä, mutta esimerkiksi mä olen itse käynyt niin, että ensin opiskelin yliopistossa 5 vuotta luokanopettajakoulutuksen ja sitten menin töihin. Ja töitten ohesta sitten niin kuin luin siinä rinnalla 2 vuotta vielä niin kuin tämä erityisopettajan tutkintoa, että se on niin kuin tavallaan tuplatutkinto, että siihen pitää vielä sen perusopettajakoulutuksen päälle sitten käydä tämä 2-vuotinen erityisopettajan tutkinto. Well, I think that special teacher has to be patient, very patient, because the children that I teach or the young people that I teach, they don't learn so fast or they can't behave the way the others can. So I need to be patient because if I rush, nothing will happen. Semmoisten oppilaiden kohdalla, joilla on nimenomaan ne ongelmat siellä kotitaustassa tai sitten ne voi olla psyykkiset tai esimerkiksi just tämä häiriökäyttäytyminen on hyvin yleistä, että heillä ei niin kuin varsinaisesti ole näitä oppimisen ongelmia. No pääasiassa mä opetan matematiikkaa, että se on varmaan se niin kuin suurin ainealue, mutta sen lisäksi ihan äidinkieltä eli suomea, englantia, ruotsia ja jonkun verran kemiaa ja fysiikkaa. Joskus on semmoisia vuosia, että opetan historiaa ja maantietoakin, että se on ihan aina oppilaista kiinni, että mitä aineita opettaa. Joo, kyllä se on ihan normaali juttu, että ei siinä ole mitään erityistä. Kaikki on jo niin tottunut siihen. Yleensä se ilmapiiri on siellä niinku paljon lepposampi ja se niinku opettaja-oppilassuhde saattaa olla vähän enemmän semmoinen kaveriaalinen, että se opettaja ei tunnu niin vieraalta ja pelottavalta. No se opettajahan on muutenhan niinku tavallinen, mutta silloin enemmän aikaa niinku keskittyy sen niinku tietyn oppilaan ongelmiin. When I used to work as a teacher in arts and crafts, I learned and got used to split the instructions into small pieces. And that's what special education also is. I have to give small portions of knowledge that gives the kids a possibility to learn better. I think that special education rises up the results in PISA. And because we really put effort to our weakest. Weakest students and the ones who really need help. We don't try to push them away. We try to take care of them. We try not to heal them. We try to give them skills to learn and to cope themselves.
Tällaista saa kokea, jos haluaa, niin nyt. Joo. Eli koe meni hyvin, mutta et ollut kauheasti panostanut tähän työhön. Mutta koe meni hyvin. Koe meni hyvin, mutta se... I think that it's totally different in Finland if comparing those countries where students feel very much pressure. Niin siis mahtavaa. Onneksi olkoon. In Finland, sometimes I'm afraid that they don't have any pressure. Meni hyvin mun mielestä koe sulle ja sitten tää nyt oli vähän niin kuin alimittainen tää. Se riippuu vähän oppilasta ja opettajasta, mutta niin, kyllä ilman muuta niin, sitä jännitystä ja stressiä on jonkin verran ennen kokeita. Esimerkiksi 9. luokan keväällä niin on paljon. Tuossa oli pientä niin kuin katkeruutta äänessä. Sometimes our industrial people, business people say that we should have more pressure. 5+. School is very much place where I would like to use that kind of metaphor that it's place for seeing their friends. They don't see that it's the place for high pressure and high competition. Parents don't push students in such a way what I have seen in Asian countries. Mä en vastusta testejä. Tässäkin on olemassa sellaisia ajatuksia, mitä on kuullut, että ehkä testaamista pitäisi olla enemmän. Mä uskon, että silloin kun testejä järjestetään siltä kannalta, että halutaan selvittää sitä osaamista eikä rankata kouluja tai oppilaita, niin ne tuo tietoa, jota voi hyödyntää siinä opetuksessa. Metti on nykypäivänä erittäin oma-aloitteinen koulunkävijä. Eli alun perin, kun Metti aloitti koulun, niin muutama ensimmäinen vuosi tehtiin Metin kanssa läksyjä yhdessä ja opiskeltiin oikeastaan kuinka läksyjä tehdään ja autettiin niissä. Nyt sitten yläasteella niin Metti on enemmän ja enemmän ottanut itse vastuuta opiskelusta ja nyt tosiaan 9. luokalla niin on täysin vastaa itse. Kyllä näkisin, että Metti on hyvin itsenäinen opiskelija, kantaa täysin itse vastuun koulunkäynnistään ja tulosten mukaan ihan kiitettävästi. Sen lisäksi vielä koulun käyntiin käytetty aika niin ei ole kuitenkaan niin suuri, että Metillä ei jäisi aikaa harrastuksiin ja myös sitten sosiaaliseen elämään kavereiden kanssa. Joo, nämä kaikki on mun tosi läheisiä kavereita. Että mä oon niiden kanssa tosi paljon vapaa-ajallakin. In Finland, I think that parents trust very much that school do its work. I have to say that there are also tensions, but we try to see the most cases how we could do something that students could have better learning opportunities. Suomen vanhempainliitto perustettiin 104 vuotta sitten, 1907, eli ennen Suomen itsenäistymistä. Silloin suomalaisilla isillä ja äidillä heräsi huoli siitä, kuinka kasvatustyötä voidaan tehdä. Myös erityisesti opettajat ja papit kokivat, että tarvitaan järjestö, yhdistys, joka voi tukea kotien työtä, kotien kasvatustyötä. Silloin noin 100 vuotta sitten suomalaisia vanhempia pohdituttivat kysymykset, jotka liittyivät lasten unen määrään, peleihin, joita he pelaavat. Ja papit ja opettajat olivat myös huolestuneita siitä, että suomalaiset lapset ja nuoret tanssivat liikaa. Joten hyvin tämmöiset arkiset ongelmat ja huolet olivat silloin läsnä.
Jotkut vanhemmat ovat hyvin aktiivisia näiden tapausten lisäksi vielä, ottavat yhteen ja ovat hyvinkin vaativia, osaavat heittäytyä hyvin hankaliksikin välillä. Ja sitten osa ovat taas sitten, että luottavat kouluun ja antavat koulun tehdä työn. Hankalia vanhempia on ehkä noin mitä mä sanoisin, ehkä 3-4% kaikista meidän vanhemmista. It gives us problems sometimes. But as a single teacher, and this is my opinion, I think that as a teacher I am in a very central role, and I need to be the one to tell the parents that we are rowing the same boat. And I should be the one to say that I don't think you are a bad parent, and I just do this from a little bit another view than you, but we're doing the same job. Nämä tutkimustulokset ovat ihan tuttuja. Niistä on ollut paljonkin Suomen mediassa. Ja kieltämättä se oli hieman yllättävää. Mutta jos mietitään syitä tähän menestykseen, niin varmaan yksi sellainen on meidän yhteiskunnan koko, tasavertaisuus ja koko tämä peruskoulusysteemin tasavertaisuus läpi Suomen. Eli koulujen opetussuunnitelmat toteutetaan täysin tasavertaisena ihan Pohjois-Suomesta eteläisimpään kolkkaan, sekä tietysti opettajien korkeakoulutustaso. Mutta se, mikä varmasti näkyy vasta hitaasti ja vasta lähitulevaisuudessa, on nimenomaan tämä yhteiskunnan eriarvoistumisen mukana tuomat ongelmat. Riittääkö enää opettajien ammattitaito ja resurssit koulussa kattamaan tämän ongelman mukanaan tuomat opiskelun häiriötekijät? At the same time, when we have invested a lot on teacher education and the initial teacher education to prepare them for schools, we have forgotten teachers in service training. It's not well organized, I must say. Every teacher should participate at least 2 days a year for kind of in-service training. It's a profession where you need all the time refreshing your skills and knowledge. I think this is one weakness of our education system. Vääristyneesti tulee se mielikuva näistä tutkimuksista, että meillä olisi kaikki hurjan hyvin, että päinvastoin vuosien varrella on leikattu ihan siis rahallisesti hyvin paljon opetuksesta Suomessa. Ja se näkyy esimerkiksi ihan tämmöisinä materiaaleina, että me saatetaan käyttää 15 vuotta vanhoja kirjoja vielä, kun ei ole varaa siis kerta kaikkiaan ostaa uusia kirjoja. Cutting education budget, that very often means that it hurts the most weakest students, and that's something lowering opportunities in their life. Tämä on ehkä huono aika tulla kysymään tämmöistä kysymystä, kun kesäloma on edessä ja 3 viikkoa ja aurinko paistaa ulkona, mutta marraskuussa niin tilanne olisi voinut olla vähän toisenlainen. Kasvattajina me olemme vastuullisia ainoastaan oppilaille ja lapsille. Learning empowers. Trust. You should trust and you should encourage people giving positive feedback, not punish. And also that people feel the trust and then they are doing their best. Uma parceria SESI, uma iniciativa da CNI e Canal Futura.